Hei, minä olen Martti Kouhi ja tämä on Talouden taju. Talouden taju on uudenlainen, helpompi tapa ymmärtää taloutta. Talouden tila ja toimintahan on keskeisiä jokaiselle yritykselle ja organisaatiolle ja silti ne usein koetaan etäiseksi ja vaikeaselkoisiksi. Mutta tämä johtuu pitkälti siitä, että talous usein esitetään vaikeaselkoisesti. Sen voi kuitenkin esittää myös selkeästi ja ymmärrettävästi ja jopa visuaalisesti. Aloitetaan peruskäsitteistä eli tuloslaskelma ja tase. Tuloslaskelma on varmaan se monille tutumpi talouden laskelma, ja visuaalisesti esitettynä siinä on kaksi puolta, tuotot ja kulut, tulot ja menot. Kirjanpitäjät tunnistaa kuvasta myöskin debitin ja kreditin, mutta muiden ei tarvitse niistä tässä yhteydessä niin välittää. Oikealla siis on tuotot, mikä yrityksellä tarkoittaa yleensä myyntiä eli liikevaihtoa, ja vasemmalla on kulut jaettuna erilaisiin kulutyyppeihin. Ja tässä on ensimmäisenä materiaalikulut. Jos kyseessä on valmistava teollisuus, niin se tarkoittaa tuotteiden valmistukseen käytettyjä raaka-aineita, ja jos taas kyseessä on vaikkapa tukkukauppa, niin se tarkoittaa myytävän tavaran hankintahintoja. Tässä esimerkin autokorjaamossa se voi pitää sisällään varaosia, sytytystulppia ja voiteluaineita, joita huollossa on käytetty. Palveluyrityksessä, jossa ei myydä mitään fyysistä, materiaalikuluksi voidaan laskea alihankinta tai sitten niitä ei välttämättä ole lainkaan. Seuraavaksi on sitten muut toimintakulut, joka sisältää vuokrat, sähköt, internetyhteydet, kokisautomaatit ja muun sekalaisen, mitä tarvitaan toiminnan pyörittämiseen. Ja henkilöstökulut puolestaan koostuu palkoista, sivukuluista ja muista henkilöstöön liittyvistä kustannuksista. Palveluyrityksessä se on usein suurin kuluerä, muun tyyppisissä yrityksissä sen merkitys vaihtelee. Sitten poistot, no mitä on poistot? Jos tämä autokorjaamo hankkii vaikkapa tunkin, sellaisen hydraulisen, ison ja kalliin, niin sen koko hintaa ei kirjata kuluksi saman tien, vaan jos tunkin käyttöikä on vaikka 10 vuotta, niin kirjataan 10 vuoden ajan joka vuosi osa hankintahinnasta kuluksi. Ja silloin tämä hankinta ei aiheuta sellaista piikkiä siinä hankintavuoden kustannuksiin, vaan kustannukset tulee kirjattua käyttöjen aikana. Sitten on rahoituskulut, joka yleensä tarkoittaa lainan korkoja, ja siinä onkin sitten yleisimmät kustannuslajit, joista yrityksen kulut koostuu. Todellisuudessahan kustannusten erittely on tietysti hienojakoisempaa ja monimutkaisempaa, mutta isossa kuvassa kaikki voidaan sovittaa näihin laareihin. Ja jaonhan ei tarvitse olla myöskään juuri tämän näköinen, koska yritys voi itse päättää, että mitä kategorioita käyttää, mutta usein se näyttää suurin piirtein tältä. No, tase on sitten ehkä useimmille vähän vieraampi. Siinäkin on kaksi puolta, vastaavaa ja vastattavaa, tai debit ja kredit, tai oven ja ikkunan puoli. Ja vasemmalla ylimpänä on käyttöomaisuus. Se on kaikki se omaisuus, jota yritys käyttää toimintansa pyörittämiseen. Siinä on peltihallit ja muut yrityksen omistamat rakennukset. Siinä on koneet ja kalusto, mukaan lukien se tunkki, isommat IT-järjestelmät, autot ja niin edelleen. Ja teollisuusyrityksellä käyttöomaisuutta yleensä paljon, palveluyrityksellä vähän tai ei välttämättä ollenkaan. Sitten tulee varastot, eli ne tavarat, joita on tarkoitus myydä asiakkaille, niiden raaka-aineet ja niin edelleen. Ja autokorjaamossa siellä on ne varaosat ja sytytystulpat ja Ford Escortin kampiakseli, kunnes niille tulee käyttöön. Ja jälleen, jos on kyseessä palveluyritys, niin varastoa ei välttämättä ole lainkaan. Myyntisaamiset taas tarkoittaa sitä, että on myyty jotain ja lasku on lähetetty, mutta rahoja ei vielä ole saatu, vaan niitä toiveikkaasti odotetaan. Ja kassa sitten taas on rahaa yleensä pankkitilillä tai joskus jopa käteistä kassassa. No sitten taseen toisella puolella on pääoma, oma ja vieraspääoma, ja omaa pääomaa yritykseen voi tulla kahta kautta, joko niin, että omistajat sijoittaa siihen pääomaan, jolloin se osakeyhtiössä on osakepääomaa, ja näkyy tässä kuvassa sitten kohdassa sidottu oma pääoma, tai sitten sitä kertyy sitä kautta, että yritys tekee voittoa, joka tässä on kohdassa vapaa pääoma, ja vapaata se on siksi, että se voidaan jakaa omistajille osinkoina. Vierasta pääomaa on kahta päätyyppiä, on lainoja, niin kuin pankkilainat, ja sitten on ostovelkoja. Ostovelat taas tarkoittaa, että on ostettu jotain ja siitä on saatu lasku tavaran tai palvelun toimittajalta, mutta lasku ei ole vielä maksettu. Eli se on siis kyseisen toimittajan näkökulmasta myyntisaamista. Ja lainat taseessa jaetaan pitkäaikaisiin lyhytaikaisiin. Rajana on se, että vuoden sisällä erääntyvä on lyhytaikaista ja muu on pitkäaikaista.
Ja sitten varsinaisen pääoman lisäksi taseessa voi olla varauksia, niihin kuuluu muun muassa kustannukset, joiden suurella varmuudella tiedetään jatkossa tapahtuvan, mutta ne ei vielä ole tapahtunut eikä välttämättä ole täysin varmoja. Ja siinä sitten olikin taseen komponentit helikopterikuvassa, ja jälleen tosielämässä niin komponentteihin tulee hienojakoisuutta ja tulee mutkikkuutta, mutta kaikki se voidaan taklata ja sovittaa tähän samaan raamiin. Ja kun perusteet ymmärretään, niin kerroksia on sitten helppo lisätä ja monimutkaisuutta helppo lisätä. No, tase eroaa tuloslaskelmasta parillakin tavalla. Toinen on se, että tuloslaskelma mittaa aina jonkin tietyn ajanjakson tapahtumia, esimerkiksi kuukauden, ja alkaa sen jälkeen taas nollasta. Tase taas kuvastaa kaikkien tapahtumien summaa ajanlaskun alusta lähtien, tai ainakin yrityksen toiminnan alusta lähtien, ja sitten uuden kauden alkaessa jatkaa siitä, mihin edellisen päättyessä jäi, ja eikä sitä nollata. Toinen taseen merkittävä piirre on se, että sen puolten täytyy aina mennä tasan, eli olla yhtä suuret. Tuloslaskelman puoltenhan ei tarvitse olla yhtä suuret, vaan päinvastoin olisi hyvin suotavaa, että tulopuoli olisi suurempi kuin menopuoli. Sen sijaan näiden taseen puolten täytyy mennä tasan, ja ehkä juuri siksi sen nimikin on tase. No, miksi sitten taseen puolten täytyy mennä tasan, paitsi että kirjanpitäjä suuttuu ja tilintarkastaja huomauttelee, jos näin ei ole, niin siihen on hyvin selkeä syy, josta oikeastaan johtuu se, että tämä tase ei voi mennä epätasapainoon. Ja syy on se, että nämä taseen eri puolet kertoo samaa tarinaa kahdesta eri näkökulmasta. Eli vasemmalla puolella on kaikki se maallinen, mitä yrityksellä on. Siellä on kaikki tavara, rahat ja saamiset ja kaikki, mikä voidaan muuttaa rahaksi. Oikea puoli taas kertoo, että mistä omaisuus on peräisin tai kelle se kuuluu, kuinka suuri osuus kuuluu yrityksen omistajille ja kuinka suuri velkojille. Ja tätä kuvaa myös taseen puolten nimet vastaavaa ja vastattavaa. Vasemmalla on kaikki se, millä yritys vastaa sitoumuksistaan, rahat ja omaisuus ja saamiset muilta, ja oikealla taas on se, mistä pitää vastata, eli omistajien sijoittama pääoma, kertyneet voittovarat ja velat. Ja tuloslaskelma ja taseen yhteys on tilikauden tulos, joka siirtyy taseen voittovaroihin, eli vapaaseen pääomaan. Jos tulos on positiivinen, niin oma pääoma kasvaa ja asiat on enimmäkseen hyvin. Ja jos taas tulos on tappiollinen, niin oma pääoma pienenee ja silloin johdon täytyy miettiä, että miten tämä tilanne käännetään. No, siinä oli semmoinen nopea pintaraapasu siihen, että mitä tuloslaskelma ja tase käytännössä tarkoittaa. Ja seuraavissa jaksoissa sitten pohditaan, että onko Mikon autokorjaamo business ja mistä sen tietää, riittääkö rahnat, onko jatkamisessa mitään järkeä ja niin edespäin. Ja jos taas haluaisit oman tiimisi ymmärtävän yrityksenne talouden luvut ja dynamiikan ja sen, miten voivat itse siihen vaikuttaa, niin ota yhteyttä. Tunnin etäsessiossa voidaan käydä läpi kaikki omat lukunne niin, että se tulee kaikille varmasti selväksi. Kiitos ajastasi, ja tämä toivottavasti ei jää tähän.